Alkamassa ohjausta kohti pystyyn. Pojat valmiina sitten tuuppaamaan tuon Heiskanen ympäri. Ja sieltä tullaan konelaulaa ja rampille. Noon! Tulee speed roller, eli se on Laasia vainaa. Onko se Tommi enää ees hengissä? On! Ja sieltä köntii kuski pihalla. Annetaan aplodia! Tommi Heiskanen väärä suuntaan, täällä näin. Sekaisin kun seinä kello.